Jaahas, sitten turnauspäivä, kirjan toinen osa. Nyt on pohjalla, Henri on täällä kans mukana. Kaksi peliä ajateltiin käydä tässä läpi taas. Toinen on mun peli Nipojeria vastaan ja sitten Henkan peli Henk Wedderia vastaan. Minkälainen fiilis jäi pelistä noin yleisesti? No siis siinä oli oikeastaan aika paljon siitä etua, että kaveri oikeastaan ei tuntenut avaussysteemiä juurikaan, tai ainakin se näytti siltä, että oikeastaan niin kuin ne vastustajan vaikeudet niin kuin johtui just siitä niin kuin muutamasta epätarkasta siirrosta heti niin kuin avausvaiheessa. Että joo. No oikeastaan heijastui aika vahvasti siihen loppupeliinkin sitten. Että joo, siltä se kyllä näyttikin, että se meni aika tyylikkäästi. Että meillä on tässä ollut vähän haasteita koko joukkueella, kun on puolet joukkueesta kipeänä tällä hetkellä ja ihmetellä, että mikähän tässä joukkuetta vaivaa, mutta nämä on tämmöisiä jotain matkaan liittyviä juttuja, että vähän bakteerikannat erilaisia, niin saattaa olla, että joutuu sitten sairaana pelailekin, kun yksi vaan saa huilata, niin meillä on tällä hetkellä niin kuin tänään sitten huilausvuorossa kaikista kipein pelaaja, että toivottavasti parannutaan sitten huomiseksi. Mutta mennään peleihin, joo. Eli ekana mä pelasin Mustilla tällaista aika tunnettua suurmestaria vastaan, mutta hän ei ollut koskaan pelannut, lähetti C4 tässä niin tietokannassa, että se oli semmoinen uutuus. Ihan tietysti paljon pelattu siirto totta kai, mutta hän oli niin silleen, lähetti B5 henkinen kaveri, että espanjalaista tuli joka pelissä. Mutta okei, italialaista, sehän on aika suosittua nyt näissä huipputasollakin. Ja nyt sitten tätä tietysti molalla tavalla voi kehitellä, mutta jos menee tänne G5, niin sitten aina tuo H6-G5-idea on myös mustalla mahdollinen näissä. Mutta mä en nyt siihen lähtenyt. Pelin jälkeen tämä kaveri oli niitä laskenut tosi paljon ja se oli varmaan osittain sen takia hän joutuikin aikapulaan niin kuin hyvinkin varhaisessa vaiheessa, kun hän joka siirralla joutui laskemaan, että toimiksi G5 vai ei. Siinähän on se, että aina voi löydä G5 ja sitten daami F3, semmoinenkin idea, että kiinnitetään, mutta ainahan se ei toimi kuin G7 takia, mutta jos pääsee pelaamaan vaikka F4, niin se voi toimia. Ja niin, että niin kuin Valkeen toivoo sitä, että siellä on vähintään sitten niin kuin se ikuinen niin, kyllä, joo. Veivi siellä. Joo, mutta mä ajattelin pelata solidisti ja mä en nyt sitten ollenkaan lähtenyt edes tollaisiin miettimään, että tietysti jos sopiva paikka olisi tullut, niin myöhemmin mä olisin ehkä voinut sen pelata, mutta mulla oli peli-idea ihan toisenlainen. Mä halusin vaihtaa näin ja purkaa kiinnityksiä, musta on ihan solidisti, tässä ei ole mitään hätää. No hän vaihtoi ton lähetin ratsu, ettei se jää, se lähetti myöhemmin ongelmiin, kun ratsu olisi ollut vapaa, menee jo tuonne H5 kautta F4:nkin joissain jatkoissa. Okei, B5, ratsu E7, aika normaali peliä. Ei. Se on vissiin aika tyypillistä niin kuin tähän italialaiset peliin, että niin kuin musta niin kuin suosi olla ikään kuin antaa niin kuin Valkeen tilaa. Niin, kuin niin tilaa etua, niin kuin, mutta että se niin kuin lopulta ei kuitenkaan ole sitten niin ei, ratkaisevaa. Ei, joo, eli siis siinä on vähän semmoinen juttu, että se joskus voi olla, se riippuu vähän tilanteesta, mutta tämä ei ole niin huolestuttavaa, mitä voi alkuun näyttää, että Valkea pelaa A4 B4, koska siellä on toi lähetti yllättävän hyvin iskee keskustaa, ja jos mustalla on peliä keskustaa tai kuningassivustaa vastaan, niin se usein riittää. Niin tässäkin mä olin jo hyvin luottavainen, että mä pääsen vaihtamaan ikään kuin sen tilaedun pois, ja nyt mä olin selkeästi se, joka tässä painostaa, että keskustaa ja sitten mulla on ratsu F4 ja lähetti on ehkä pikkusen parempi kuin ratsu tämmössä asemassa tai ainakin nyt niinku periaatteessa. Mutta tässä kohtaa mä taas käytin ihan mielettömän kauan aikaa, vai olikohan se peräti se aikaisempi siirto, että siinä oli silleen, että mulla oli aika etua yli puoli tuntia ja hän oli tosi pahassa aikapulassa jo tässä. Mutta sitten mä käytin muutamiin seuraaviin siirtoihin todella paljon aikaa. Tähänkin mä käytin tosi paljon aikaa. Tähän lähetti B6. Mutta aikomuksena oli, että saisi tornille linjaa ja sitten lähetille mahdollisesti A5-siirtoa mahdollisuuksia C7. Koska tässä ei mitään suoraa ole, vaikka näyttää, että voisit pelata monella tavalla. Mutta okei, daami D2 kunkku. Kunkut tonne, ikään kuin että mahdollista ajaa ratsut pois. Tämä on niin sekava asema, että tässä piti laskea ihan hirveästi erilaisia vaihtoehtoja. Mä laskin lyöntiä D4 ja C5 ja sitten kaiken maailman G6 ja
ratsu jonnekin uhrauksia tai lyönti sopivasti tänne, että saisiko lähetin A5. Mutta ei niistä mikään tuntunut toimivaa jälkianalyysienkin perusteella, niin siinä ei sellaisia taitaisi olla ollenkaan. Tämä oli hyvinkin tasapainossa tämä koko peli. Ja toi sen takia, että ratsu ei pääsisi G4, että se oli se idea. No nyt sitten mä löin tuonne D4:ään. Ratsu C4 tärkeä välisiirto, koska muuten lähetti A5 voittaisi ton laadun. Ja tässä me oltiin ihan viimeisillä minuuteilla tai sekunneilla, sanotaan näin jo, että ei ole mitään minuuttipeliä enää ollut kyseessä. Hyvin vaikea nähdä näitä kaikkia taktiikoita oikein, mutta näyttäisi, että nämä on ihan korrekteja, että nyt mustalla jää sotilas enemmän. Ja tässä kohtaa olisi pitänyt pelata tarkka siirto kunkku G8. Mulla pysyy kuningas sama kunnossa ja sotilaan etu. Totta kai siinä on jotain epämääräistä vielä tulossa, mutta tähän on siis niinku tosi katalan näköinen asema, että niinku... No esimerkkinä tässä, jos pelaisi ratsu D3, niin tuosta voisi tulla ratsu G5 ja valkeen tekee matin mustasta tosi nopeasti. Tai sitten siellä on semmoisia ratsu D3, daami E3, niin se kiinnittää tämän. Ja siis tässä oli niin paljon kaikkea sotkua, että kumpikaan ei tässä nyt sitten tehnyt muuta kuin asemaa selkeyttäviä siirtoja. Vastustaja heti tasapeliehdotuksen tässä ja mä olin ihan viime sekunneilla siinä ja mietin hetki, että miksi mä suostuisin tasapeliin, mulla on sotilas enemmän, mutta sitten mä en huomannut mitä mä teen kunkku G8, daami D7. Vaikka mulla on sotilas enemmän, niin tässä on mahdollisuuksia pelata E5 ja asema pelkistyy ja mulla on heikkouksia. No mä otin tasapelin tässä, mutta tässä oli jännä paikka, että kumpikaan ei sitä huomannut, että toi daami G3 olisi erittäin vahva siirto nyt, koska se uhkaa ratsua. Ja sitten jos ratsu peruuttaa, niin ratsu G5 ja kuningatar putoaa tuolta paljastuksella. Jos se menee D3, niin sitten torni E3 kiinnittää se ja sitä ei ehdi pelastaa, koska siinä on se torni lyö D3, daami lyö D3, ratsu G5. Jos pelaa torni D8, niin siinä oli muistaakseni ratsu E1. Et kiinnitys... Joo, todella ikävän näköinen kyllä tilanne, että joo, se olisi tapahtunut. Joo, että se olisi ollut mun mielestä jotenkin vähän väärin, että toisessa pelissä niin painostaa ensin ja sitten asiat kääntyy noin, mutta okei, pitää pelata tarkasti joka vaiheessa kissa. Mutta siinä olisi kai ollut sille, että mä olisin voinut saada kaksi sotilasta ja sitä ratsusta vielä, mutta että todennäköisesti häviö olisi voinut tulla tuossa. Okei, sitten katsotaan sun peli. Sä voit vähän kommentoida enemmän. Tää oli sulle tuttua juttua tietysti. No joo, siis mä kokeilin E3, että en niin kuin nähnyt niin paljon siis tämä mun vastustaja ei ollut niin paljon D5 ensinnäkään. Ja sit se, että että aika paljon ennen pelannut G3, niin kokeillaan E3, että se niin kuin, vähän niin kuin jättää edelleen niin kuin vaihtoehtoja auki, että mitä sieltä voi tulla sitten. Joo, se on ihan hyvä siirto, ei siinä mitään vikaa. Ja sitten niin kuin ainakin se, mitä tässä peli eteni, niin näytti siltä, että oli oikein hyvä valinta, koska vastustaja taisi olla aika pihalla niin sanotusti. Joo. Nyt ratsulla lyönti oli varmaan yllättävää. Joo, koska niin kuin, siis tuon ratsulyönnin sijaanhan, mehän lysattiin tätä silloin, siis daamilla lyönti D7 ja sitten seuraavaksi ratsu C6, niin tavallaan olisi ollut harmonisempi mustan kannalta. Niin, että... tämmöinen niin kuin perusasema, että saa ratsu vähän paremmalle paikalle ja noin. Okei, vaihto, että saadaan eristetty sotilas tuohon keskelle ja linnoitus. Sulla... oikeastaan juuri tässä, kun tulee tämä ratsu B6, niin kuin ilmenee tämän ratsulyönti D7 ongelma, että ei ollut mitään muuta vaihtoehtoa suojata D5 sotilasta. Ja nyt sitten, kun se on suojattu, niin mitä ratsu tekee B6, voi nyt kysyä. Että... ja tämä on hirmu hyödyllinen tämä B3 muutenkin, että sulla on lähetillä paikka B7. No näillä vain, niin varmasti sä tarkistit nämä kaikki lyönnit F2, ettei, siis. Se ei ole mistään kotoisin, vaikka siinä tulee kaksi sotilasta ja torni. Niin, valkeilla on niin hyvä upseeripeli, että... Ja koska toinen noista sotilaista on tuossa D5 blokattuna valmiiksi. Niin, kyllä joo, että tässä niinku voisi olla aloittelijamainen virhe lyödä ikään kuin tänne. Ottaa suoraan se materiaali, mutta se olisi niinku huono ratkaisu tuossa. A5, A4, ettei ratsu saa ainakaan mitään lisää sieltä mahiksia. Tai se ehkä olisi muutenkaan saanut, mutta ettei mustalle tule peliä kautta, niin se oli hyvä siirto varmasti. Joo, siis toi torni A6, niin
en tiedä sitten mistä se oikein niin kuin... Tuliko yllätyksenä kenties? No joo, en, niin kuin, en ollut kyllä laskenut etukäteen, että tuleeko torni A6 sieltä, että, mutta siis en mä tiedä, että niin kuin kertooko se vaan niin kuin musta niin kuin tavallaan semmoisesta pienestä epätoivosta jo, että, niin kuin tavallaan, että vaikea keksiä mitään konkreettista jatkoa, niin kuin tavallaan niin. Jatkaa. Että. No tietysti tässä varmaan on semmoinen kunnianhimoinen idea, että saisi tämän tänne, mutta tosiaan jos ratsu pitää laittaa takariville, niin se ei taas kauheasti niin kuin näytä hirmu hirmu. Tuossahan oli myöskin myös semmoisia ideoita, että joskus olisin voinut lyödä siis torina C5. Ja sitten daami D4, niin kun, että uhataan mattia pitkältä diagonaalilta, niin silloinhan se ratsu voi jäädä B6 heikoksi. Joo, kyllä. Joo, koska sitten ratsu E6han siinä oli se puolustus. Niin, ja joo. Sitä ei voi tehdä, jos ratsu B6 ei suojattu. Aivan. No okei, eli mutta tämä menee todellakin kuin juna kiskoja pitkin tämä sun peli, että sä vaan laitat nappulat paremmille paikoille ja kohta alkaa tippua, eikö vaan? Eikö tämä ole jo nyt hävitty? Eikö tämä ollut niin? Joo, siis kyllähän se nyt, niin. Niin, että kvaliteettihan nyt menee aika lailla pakottavasti. Että... Niin tässä on tämmöinen pienimuotoinen ansa, että nyt jos sä lyöt ratsulla tornin, niin se lyö daamin pois, mutta ei tietenkään sellaiseen, vaan ihan näin vaan. Ja nyt sitten toi aktiivinen torni on itse asiassa tuolla huonosti, että se on tippumassa siellä, mutta sä haet ja katon sotilaa. Ja tää on tietysti niin kuin surkuhupaisa tää ratsu, mutta oikeastaan niin se oli sitä ratsun väärästä sijoittelusta johtuvaa melkein. Joo, se sai niin kuin oman rangaistuksensa sinne niin, nurkkaan ajautui lopulta. Että. Joo, kyllä. Mutta että tässä niin kuin mä saatoin jatkaa ihan rauhallisesti, niin kuin, että tässä oli kuitenkin aika ilmeistä, että toi torni ei selviä tuolla G5 sitten lopulta kuitenkaan. Niin joo. Saatoin vaan käydä hakemaan rauhassa tuon sotilaan. Okei, sitten näin menti. G4, varmaan muitakin tapoja löytyy, mutta toihan nyt on tietysti hirmu konkreettinen. Otetaan se torni pois kuleksimasta, niin sitten vaan puolustetaan ja sehän sulta käy hyvin. Niin tässähän nyt sitten tosiaan niin tarvitsee enää muutamia tarkkoja siirtoja tehdä, eikö niin? Oliko se aikapulaa missään vaiheessa? No joo, siis kyllä tässä niin kuin pelattiin ihan minuutilla kahdella koko ajan niin kuin tässä vaiheessa jo. Että, joo. Et siis tässä niin kuin oikeastaan vaan se, että parantelee vielä omien upseereiden sijainteja sitten, jos niin kuin musta lähtee jotain kokkuja hakemaan. Niin, No niin. Mutta tavallaan kuitenkin aika selkeä asema, että tätä on aika paljon mukavampi pelata kuin tavallaan niitä mun pelin vaiheita, että ei ole niin paljon kaikkea sotkua ilmassa ja sitä paitsi on niin kuin voittoasemakin. Niin, se on. Niin sä provosoit ton tarkoituksella ton sotilaan eteenpäin, niin? Mikä siinä oli, että sitä ei voinut lyödä? Ai niin, tuolla on haarukka. Joo, siis siinä on se haarukka ja siis tässähän, no siis tavallaan tässähän musta nupserit niin kuin ajautuu suojaan tuota sotilasta tavallaan, että niin kuin siellä ei oikeasti, musta ei voi mihinkään muuhun keskittyä sitten enää sen jälkeen. Joo. Et. Ja nyt taas sitä ei kannata löydä ratsu D2 takia. Joo, joo. Eli maltilla vaan. Näin, ja sitten nyt siinä ei olekaan sitä. Tässä oli hauskaa, että toi mustahan voisi lyödä, tai voisi pelata toi lähetti H4, toi lähetti F2 jälkeen. Niin, joo. Mutta siinähän tulee sitten, mä voin lyödä lähetti vaan H4:stä. Niin, niin tarkoitat siis tässä muunnelmassa? Joo. Ai niin kuin hetkinen. Kunkku H7 sijaan tulee lähetti H4. Niin, aivan joo. Lähetti H4, niin sitten lyönti. Joo, F2, ratsu E7. Ja kunku jonnekin. Joo, ja sitten sit vaan voi lyödä lähetillä toi F2 pois ja ratsu lyö, torni lyö. Ja... Torni lyö ja viimeisenä matti. Kyllä, se oli kyllä. Se muunnelma. Kyllä, se oli hieno taktiikka, lopputaktiikka. No, tässä tietysti on konstit vähissä ja nyt sitten vaan mennään maaliin tällä tavalla. Nythän luovutti, koska oliko näin, että kokonainen torni menee. No mitä sä teetkään nyt, jos kukku lyö E7, niin sä lyöt? Joo, torni lyö H6, joo. Sitten lyönti, lähetti C5, ja jos tulee kunkku E8, tulee torni E4. Niin tarkka, joo. Ja jos kunkku F7, niin torni F4. Joo, ja kyllä, kyllä. Se menee siinä. Joo, no niin, se oli näppärä asemallinen rutistus, että ei kun vaan samalla tavalla jatketaan. Meillähän on meillä on molemmilla yksi voitto ja kolme tasuria, ja tänään sitten lähdetään hakemaan vielä parempaa tulosta Expoa. Joo, kyllä voittoja pitäisi hakea kovasti lisää. Että. Kyllä, kyllä. Joo, tuossa täytyykin varmaan lähteä saman tien nyt pelaamaan tästä, että alkaa olla kohta aika, että lopetetaan tältä erää tähän ja palataan sitten taas,
kun ollaan pelattu lisää, niin tiedetään lisää ja toivotaan, että meidän joukkue paranee, että siis näin, niin kuin, että ei ole kipeänä ja puolta joukkuetta tai enemmän. Joo, saadaan kunnon loppurutistus sitten vielä loppuun. No niin, morjes. Moro.